Ollaan tänään hippukoiran kanssa täällä Lohjan suunnalla ja ajateltiin mennä tuohon yöksi ihan lähimetsään. Pitäisi olla aika kireä pakkanen tulossa, semmoinen 10 astetta ja katsotaan kuinka tarjetaan, että tarkoitus on rakennella semmoinen pieni maja puun alle ja tehdä tulet siihen ja ehkä vähän tehdä ruokaakin. Katsotaan kuinka ilta sujuu ja tarkeneeko yöllä nukkua sitten siellä. Nyt päästiin tänne mäkialueelle ja tähän paistaa suunnilleen aurinko pääosan päivästä, niin tässä on ihan sulaa. Ja vaikka tuolla oli niin kuin rinteessä oli vielä varmaan 30-40 senttiä paikoin sitä lunta. Mutta katsotaan, mä uskoisin, että me mennään majoittumaan tonne mäen päälle ja yritetään sinne tehdä semmonen yöpymispaikka meille sitten. Ja katsotaan nyt sitten, täytyy mennä kattoon. Siinä oli varmaan jotain semmosia vähän tuuheampia puita, niin katsotaan saataisiko sieltä joku semmoinen paikka löydettyä meille. Tuolla näyttäisi olevan nyt ihan mahdollinen leiripaikkakin. Tässä on tommonen aika tuuhea kuusia tai montakin pienempää kuusta ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Tuohon voisi yrittää saada semmoisen yöpymispaikan tehtyä tonne puun alle. Katsotaan vähän se tarkemmin vielä. Joo, kyllä tähän alle voitaisiin yrittää rakennella semmoinen pieni havupeti ja tähän saisi varmaan tehtyä tulet sitten viereen, että ihan lupaava paikka. Joo, tuolla on ihan kohtalainen toi oksien alapuolinen paikka, että täytyy katsoa siihen vähän, saisi muutamia havuja vaikka haettua tuosta jostain ympäröivistä pienemmistä puista ja täytyy tehdä siihen sitten tommonen havupeti. Ja jos on kylmä yö tulossa, niin tässä mäen päällä kuitenkin tarkenee ihan hyvin ja varsinkin jos tähän nyt sitten saa pientä tämmöistä oksistoa päälle vielä, niin ei ole ihan kirkas taivas siinä kohtaa. No niin, nyt sai vähän kasattua tänne havuja, pistin muutamia lisäoksia tohon ja nyt se pitäisi olla melko tasainen, että täytyy heittää nyt toi maavaate siihen. Katsotaan miten se menee. No niin, kokeillaan, onko tää tasainen. No ei se kyllä ihan optimaalinen ole. Jos mä siirryn vähän tänne päin.
tää on parempi kyllä tässä. Katsotaanpas täältä vähän, miltä se vaikuttaa tänne kun menee makailemaan, niin on aika hyvin nuo oksat tuossa suojana, että kyllä tää selvästi niinku antaa suojaa tää puu tähän. Ja täältä löytyy tämmönen pieni maapuu. Täytyy vähän siitä sahata. Täällä on ihan hyvää tervasta tää tämmönen maapuu, mikä oli kaatunut tähän. Ei olisi kauhean vanha puu näköjään, mutta jostain syystä kuollut. Tuli tehtyä noita puita ja kauhean hiki tuli. Ei ole kyllä ihan hyvä juttu, jos täällä tulee hiki tälleen, kun on ilta on viilentymässä, mutta täytyy vähän tossa ehkä kaivaa vähän vaihtopaitaa ja laittaa semmoset vaatteet muutenkin, että tarkenee sitten hyvin, jos on paikalla enemmän. Että nyt täytyy katsoa noita, kuinka noita tosta pitäisi helpolla haljeta ainakin, kun ne on tuommoista pientä pölliä, mitä tuli nyt sitten tehtyä tossa. Eli tuommoisten pariin seuraavaksi siirrän ne tuohon lähemmäs yöpymispaikkaa ja teen siinä sitten haloiksi niitä. No niin, tehdään vähän polttopuita. No niin. No niin, joo. Niin. Kyllä joo. Haluatko mennä tuohon istumaan? Siinä on hyvä makoilla. Hippu voi makoilla siinä. Siinä on hyvä, joo. Noin. No niin, laitettiin nämä makuupussit jo tähän. Mulla on semmonen viritys, että mulla on 2 tuommoista kesäpussia yhdistettynä. Ja sitten mulla on siellä yksi paksumpi pussi vielä sisällä. Niin sitten mä saan varmasti riittävän lämmin nukkua. Ja kohta täytyy tehdä tulet tohon ja sitten varmaan täytyy tehdä ruokaakin myös. Mutta nyt on kiva, kun aurinko on tuolla pikkuhiljaa painumassa mailleen, niin tässä on mukava oleskella. Tehdään vähän syttyjä täällä. No.
Ja ei lähtenyt ensimmäisellä tikulla. Eikä vielä toinenkaan. Vielä tarvitaan. Tehdäänpäs muutama tosi hento tommonen tervaskiehinen, jos saadaan siitä semmonen hyvä pinta noille. Useinhan se on tämmönen nuotion teossa, että parempi yksi hyvä yritys kuin 10 huonoa. Näillä luulisi kyllä nyt sitten lähtevän. Tehdään tonne vähän vielä tilaa tonne tuohon alle. Otetaan täältä näitä mitä tuli äsken tässä tehtyä ja saadaan se nyt sitten lähtemään tosta. Meillä on muutama tikku jäljelläkin. Se tietysti tuo mukavan jännityksen tällaiseen puuhaan, mutta kyllä tässä on nyt täydelliset olosuhteet täällä tehdä tätä hommaa. Niin ei tästä kyllä kyllä tästä pitäisi kohta lähteä. Ei savua ilman tulta. Nyt ainakin lupaavasti lähti savuttamaan, niin kuin tämmöinen tervas nyt yleensäkin varsin kova savuttamaan, mutta katsotaan saadaanko sinne nyt se kuuma liekki syntymään, joka sitten tarvitaan, että saadaan nämä muutkin palamaan. Pitäisi olla semmoinen lounaistuuli ja se on aika tarkalleen tuolta, minne tuo aurinko on painumassa, että yöllä ei pitäisi tuulla ollenkaan sitten, että pitäisi olla hyvä tyynisää. Laitetaan siihen vielä varmuudeksi nyt sitten joku pari puuta vielä lisää tuohon vähän niin kuin lämpenemään. Niin.
piti käydä vähän hakemassa tervaskannosta vähän semmoista paremmin syttyvää tervasta, kun nyt tuossa kävi silleen, että toi maapuu, minkä mä pilkoin, niin se oli vaikea saada palamaan. Ja vaikka mä sinne tein hyvät sytyt alle, niin ei oikein meinannut lähteä. Niin nyt mä ajattelin, että täytyy poltella tuossa tervaskannosta noi sytyt eka ja saada siihen vähän semmoinen tuli alle, niin kyllä siinä sen jälkeen palaa sitten noin muutkin sitten siellä. Että toi lähti nyt onneksi ihan mukavasti palamaan ja eikä ollut ehtinyt tulla edes pimeätä vielä. Nyt lähti nuotio kivasti palamaan ja alkaa hämärä pikkuhiljaa laskeutua tänne. Kyllä tuolla tulella on semmoinen, ainakin tässä yöpymismielessä semmoinen rauhoittava vaikutus, että silloin kun nuotio syttyy hyvin ja alkaa lämmittää, niin elämä aina voittaa, mutta alkuun kun tuossa oli vähän hankaluuksia noiden maapuiden kanssa, mä ajattelin, että ne kyllä lähtee, mutta ei ne oikein lähtenyt palamaan. Ja nyt kun tonne saatiin kävi hakemaan tuosta vähän tuommoista tervasta tonne keskelle, niin ja se oli varsinaisesti ihan tuommoinen maassa oleva tervaskanto, niin sehän kyllä palaa sitten yleensä vielä paremmin, että no niin, nyt on paistinpannu kaivettu esiin. Suunnitelmana olisi tehdä vähän munakasta. Mä tein tuolla kotosalla valmiiksi pikkasen pilkottua valkosipulia, pilkottua pekonia ja sitten mulla on täällä 5 kananmunaa. Niistä pitäisi tulla ihan riittävä munakas nyt sitten. Ja pikkasen otin mausteita mukaan. Täällä on koirallekin tämmönen yksi purutikku. Täällä on vähän nyt valkosipulia ja pekonia. Katsotaan, jos ne kumotaan tuonne. Sen verran tuolla on hiilosta tuolla keskiosassa, että ihan hyvin toi valkosipuli ja pekonikin tuossa käristyy. Kohta taidaan lisätä noi kananmunat tuohon vielä sitten. Siellä ihan mukavasti lämpenee. Se ei tosiaan ole koskaan toi hippu on nukkunut ulkona ja näin niin kuin yötä missään teltassa tai laavussa tai näin, niin nyt se näyttää olevan ihan tyytyväinen ainakin täällä, että siellä nyt munakasainekset kehittyy. Tällä kertaa liesi on vähän pienellä, mutta eihän se kananmunien kanssa juuri haittaa, kun jos näiden 5-60
onko se 55 astetta, kun alkaa hyytyä, että ei tässä nyt kauheata lämmitystä tarvitakaan sitten. Laitetaan sinne vielä pikkasen pieni nokare vettä tuohon. Laitetaan täältä vähän maustetta. Mulla oli tässä pikkupussukka. Jos oli vähän tuommoista makusuolaa. Tän näköinen ateria tuli. Mä luulen, että mä lähden tosta ottamaan pienet maistiaiset. Mulla oli ihan täällä oikein haarukka mukana repussa. Katsotaan miltä maistuu. Sehän oli oikein maukasta. Nuotio palaa mukavasti ja kohta varmaan voisi mennä lepäilemään makuupussiin. Ja saan haettua vähän sitä tervaskannon palaa, niin pistin sitä tonne vähän niin kuin sekasin noitten maapuiden kanssa ja nyt se näyttää, että se palaa ihan mukavasti sitten. No, katsotaan kuinka yöllä tarkenee ja miten se aamu valkenee sitten sieltä, mutta mukava homma, kun sain tulen palamaan ja sain syötyä ja Korkissa sai ruokaa ja vähän vielä naposteltavaa tossa. Ja aamulla voi olla sitten se reilu 10 astetta pakkasta, että saa nähdä, onko nopeat aamutoimet sitten vai kuinka hyvin siinä sitten tarkenee. Huomenta. Nyt onkin aika kylmä aamu täällä. Saatiin kyllä nukuttua ihan hyvin ja koirakin kömpi täältä makuupussista ulos äsken. Ja katsotaan, koska se tulee lämmittelemään takaisin tänne. Aurinko nousee kivasti nyt tuolta suunnalta. Tämä oli ihan hyvä oli nukkua ja ei ollut kauhean möykkynenkään tää alusta. Että täytyy tässä kohta laittaa kamppeet kasaan ja siirtyä takaisin tonne sisätiloihin sitten. No niin. Täytyy pakata makuupussit täältä nyt. Täytyy pakata, joo.
No niin, reissu tulee päätökseen ja ei muuta kuin pistään tästä hyvä videokertomus kasaan ja katsotaan vaikka jos mentäisiin toiseenkin kertaan. Koirahan oli oikein tyytyväinen, paitsi ehkä aamulla oli vähän viluisena, mutta nukkui erittäin tyytyväisenä makuupussissa ja eikä sieltä kaipaillutkaan yön aikana. Välillä se vähän kuunteli, että mitä ääniä sieltä luonnosta kuuluu, mutta muilta osin niin hyvä reissu ja nyt ei muuta kuin seuraavaan kertaan.